suuntaan putoilee järjettömän kovia demokratian raitatoiveita. Juuri oikealla reseptillä isoja klassikoita, järjettömiä leikkoja. Niitä päästään pahtaa tuossa puolen jälkeen. Niitä voi lähettää vielä. Anna tulla, kun Päivi Kangasalta kirjoittaa. Tää raita, tää seuraava, ihan uusi mulle, rakastui välittömästi. Markus Saniora ja Roan Chinoi.
mekaanikko! Viipi Lappeenrannasta. Vaikka kulkee korvelmittelut siihen toiseen. Kevättä kohti! Ja jaksamista! Jaksamista musaperheelle! Tää on Seven Lions, Higher Love! Ja siinä Spencer Brownin remix. Demokratian raita paketin äärellä. Ennen siitä.
päästään transeille vielä oikein kunnolla. Perjantai-iltaan toinen toistaan loistavampaa transea. Edellä Niina Tampereelta tarjoili Nikolas Menikon Invincible, ja tää puolestaan Saanalta Kuusamosta, kun Saana kirjoittaa. Midnight Line teki sen taas. Nimittäin tuudas tän talla QXLCin legendaarisen biisin aivan uuteen muotoon. Tämä toimii ihan perkuleen mainiosti tämmöseen transen intohimoisen rakastajan kuten minä. Tää on kyllä aivan pakko jakaa kuitenkin kuultavaksi. Nauttikaa! Tän talla QXLC, The World in My Eyes, ja siitä Midnight Glide Remix. Demokratian raitoja sekoittaa tämänkin pakan. Saana Kuusamosta, ethän toivo enää biisejä, joissa on tämmönen feijo. Eiks ne kuulu tonne niin kuin muutama vuosi? Kuunnelkaa tätä. Tää on pelottavaa, tää on vaarallista ja tää on todella outoa. Tän jälkeen liikutaan tän illan demokratian raitojen pariin.
siellä Mattikas ja Sony tarjoilee vähän passokkaampaa selektio joka viikko 2 tunnin ajan. Meidän YleX:n erikoisohjelmat, musiikin erikoisohjelmat täytti kaikki 3 vuotta tällä viikolla. Jos on jäänyt välistä kuuntelematta Miikka Koivistoa, Teppo Vapauttaa, Roni Rexia tai sit Mattikas ja Sonya tässä menneen parin vuoden aikana, niin me nyt ottaa haltuun Areenasta aivan sairaan laadukkaita seuraalitkia, upeeta biisiskouttausta ja isoja biisejä muuallakin kuin vain perjantai-illassa. Areenasta YleX:n perjantai musiikkiohjelmat, ei vaan koko viikon musiikin erikoisohjelmat haltuun. Ja hei, muuten tällaisista pienistä virstanpylväistä kun puhutaan, rakat ystävät, tää on 569. lähetys, mitä tätä ohjelmaa on tehty. Joten ensi viikolla 570. ja sitten meillä on enää 30 ohjelmaa liittyvää siihen, että jälleen painitaan jossain vaiheessa, että se niinku syksylle osuus sitten painetaan se 600. lähetys. Mitä siinä tulee olemaan, mitä tulee tapahtuu jossain vaiheessa, otetaan siitäkin selvää, mutta jonkinlainen tämmönen anthem paraati varmaan siitäkin pitäisi tehdä. Anthem paraati kuitenkin tälle illalle otekoonut, tee aika kova demokratia. Vaikka soimaa, eli Fonzarelli Moonlight Party. Siitä vaikka radioeditti. Oikein lepposa ja mukava kappale näin perjantai-iltaan. Ei muuta kuin morjes kaikille. Dancing in the moonlight, waiting for the sun.
tanssilakioita räjäytellyt Mozzarelli ja Moonlight Party. Olisi kiva saada kuulemme jotakin valtavaa musiikkia, koska pääsykoulutuun aiemmasta numerot ja Excel ja Deadline, jotka ottaa taas maailmaa. Mä en tiedä, mikä mun aivoissa on maksattanut taas vaihteessa, kun jotenkin viime viikkoina mä oon kuulemmin tähän vokaa traagiseen, kun yleensä vaan vokaa tekeillaan. Niinpä mä ajattelin, että olisi kiva, jos bassi olisi vaihteeksi. Semmoinen kaunis kappale kuin Mark Sherwin, I Will Find You, ja siitä James Dumontin leviksi. Terkkoja kaikille ihanan musa-tarvon jäsenille. Terveisin Liitsi. Pistetään Koma ja Feintin kappale Snake Eyes. Se on aika tosi kova biisi tähän työperjantai-iltaan. Kiitos, kiitos. Pistetään nää menee. Polven Daiki-versio vai sen 20. juhlavuosiversio vai mashup, jossa se on yhdistetty. Ei mitään muu kuin Bellinin Samba de Janeiroon. Laitetaanko siis alkuperäinen uusi versio vai mashup? Anna kuulla yleensä WhatsAppiin, kun nyt laitetaan kumpi myötä.
joka tätä toivoi, on hävinnyt johonkin pitki avaruuteen. Mut onneksi ääniviesteistä ja siitä, että mikä versio tässä soi, siitä huolehditte kaikki te muut. Mash up! Okei. Mash up!